Tavanomainen suomalainen takatalvi saapui tänäkin keväänä 2025. Suuret määrät pesimään menossa olevia hanhia keskeyttävät hetkeksi muuttonsa lumisateiden ja pakkasten alkaessa. Tällä huittislaisella pellolla lumisateessa ruokailevia hanhia on runsaasti. Valtaosa hanhista on tundrahanhia ja valkoposkihanhia. Joukossa on myös joitakin metsähanhia. Ja eikös vain, yksi punakaulaiselta näyttävä hanhi-harvinaisuuskin. Äkkiä tuosta tulee mieleen punakaulahanhi, joka näillä kulmin olisi melkoinen yllätys. Lähemmin tarkasteltuna tuo punaisuus onkin hanhen kaulaan asennettu seurantapanta. Eli itse asiassa kyseessä on vielä punakaulahanheakin harvinaisempi yksilö. Näitä punapantaisia numerolla R71 varustettuja hanhia ei ole maailmassa kuin tämä yksi ja ainoa. Hanhi on kuitenkin lajiltaan metsähanhi ja vielä tarkemmin sanottuna sen alalaji taikametsähanhi. Tämä pannoitettu, oletan että naaraspuolinen taikametsähanhi, on kuoriutunut kesällä 2020 Lieksassa ja saanut pannan 15. heinäkuuta 2020. Vanhempansa olivat tässä vaiheessa sulkasadon vuoksi lentokyvyttömiä, kuten tämä pannoitettu itsekin sisaruksineen. Hanhen poikaset ovat lentokyvyttömiä 1,5 kuukauden ikään saakka. Muuttomatkalle tämä pannoitettu lähti, kunhan muuton edellytykset täyttyivät, niin emoilla kuin poikasillakin. Hanhen poikaset tekevät ainakin ensimmäisen muuttomatkansa emojensa kanssa. Tämän pannoitetun linnun muutto suuntautui vanhempien opastamana Etelä-Ruotsiin, Skånen maakuntaan. Siellä ne viettivät yhdessä sydäntalven. Kevätmuutolle tämä R71 ristitty lähti Uppsalan kautta Pohjanlahden yli Ulvilaan. Viikon verran se huilasi Porin seudulla ja sitten lähti kohti synnyinseutuaan Lieksaa. Naarashanhet suuntaavat yleensä takaisin synnyinseudulleen. Koiraat eivät luultavasti ole yhtä orjallisia tässä asiassa. Synnyinseudulaan Lieksassa R71 havaittiin 15.5.2021. R71 vietti teinivuotensa alkuajan muiden samassa tilanteessa olevien vielä pesimättömien kanssa Limingalla. Siellä se vaihtoi höyhenpukunsa ensimmäisen kerran ja lähti muutolle takaisin talvehtimisalueille. Talvehtimisalue olikin koko lailla samalla seudulla edellistalveen nähden. Taikametsähanhet pesivät aikaisintaan 2-vuotiaina. Muutto pesimäalueelle lienee havaintojen perusteella koko lailla sama kuin 1-vuotiaana tehty ensimmäinen kevätmuutto. 2-vuotiaana pesimisestä ei R71, tästä alkaen rouva 71, kohdalla ole havaintoa. Samoin 3- ja 4-vuotiskaudelta ei ole pesimäaikaisia havaintoja tällä videon pantahanhella. Talvehtiminen on siirtynyt joitakin satoja kilometrejä pohjoisemmaksi 3- ja 4-vuotiskausilla. Taisipa löytää tuon puolisonkin noina aikoina. Parin muodostuminen tapahtuu talvehtimisalueilla. Se on lajin geneettisen monimuotoisuuden säilymisen kannalta edullista, kun eri alueilla pesivät pääsevät näin sekoittumaan. Nyt eletään rouva 71 5-vuotiskevättä. Ainakin puolisoon katsottuna ja voipi olla jo muutaman vuoden pituinen suhde. Taikametsähanhilla, kun taitaa tuo suhde olla elinikäinen, kunnes kuolema erottaa. Tämän pariskunnan yhteiseloa seuratessa vahvistuu ajatus siitä, että R71 olisi naaras. Ajatus johtunee puolison koirashanhille ominaisesta, kovin tarkkaavaisesta olemuksesta. Koiraat kun pitävät vartiota koko naaraan hautomisen ajan. Ja näkyy tuo hautomisasento tulevan tuolta pannoitetulta luonnostaan. Tuolla pannoituksella, kuten jalkojen rengastuksilla ja satelliittiseurannallakin, pyritään saamaan tietoa muun muassa lajien muuttomatkojen tapahtumista, lintujen eliniästä, parisuhteista sekä pesimäbiologiasta. Näin saadut tiedot auttavat lintujen suojelemiseen tähtäävissä hankkeissa. Tässä vielä kartta rouva 71 havaitsemispisteistä syntymästä lähtien. Tuo punainen pylpyrä osoittaa kohtaa, jossa tämä pantahanhi videoitiin 11.4.2025 Huittisten Karhiniemellä. Keväisissä laiduntamisolosuhteissa ei ole lajin tunnistamisen suhteen suuren suuria vaikeuksia.
Varsinkin näiden pannoitettujen yksilöiden lajin saa varmasti selville ilmoittamalla koodit netistä löytyvällä ilmoituskaavakkeella. Ilmoittajalle saapuu aikanaan tiedot havaitun linnun lajista ja muistakin tiedoista. Kiikaria tai muuta suurentavaa laitetta toki koodien lukemiseksi tarvitaan. Taikametsähanhi on hyvin arka ja varovainen laji pesimäaikaan, mutta kyllä tuo varovaisuus näkyy näin muutollakin. Nämä kuvat tässä on videoitu takatalven jälkeisenä päivänä 12.4.2025. Takatalvesta jäivät muistoksi vain saviset saappaat. Tässä lopuksi vielä nuo lajit, jotka on mahdollista laiduntamisolosuhteissa sekoittaa taikametsähanheen. Tällä videolla vertaillaan kuvien avulla eri lajien pään eroavaisuuksia. Lyhytnokkahanhi on harvinainen läpimuuttaja ja se voidaan helposti sekoittaa taikametsähanheen. Onhan se hyvinkin läheinen sukulainen taikametsähanhelle. No, nokka on lyhyempi ja hanhen kokokin on pienempi. Yleishapitukseltaan väritys on taikametsähanhea vaaleampi. Toinen sekoitettavissa oleva laji on pääosin läpimuuttaja, metsähanhen alalaji, tundrametsähanhi. Se tavataan muuttomatkoillaan lähinnä Itä-Suomessa, muualta vain satunnaisesti. Tämä laji pesii tundralla. Aivan Suomen pohjoisimmassa osassa pesii jokunen pari tätä metsähanhen alalajia. Toinen tundralla pesivä läpimuuttaja, tundrahanhi, on vähän samansorttinen laji taikametsähanhen kanssa. Näin keväällä on kuitenkin jokaisella tundrahanhella ainakin jonkinmoinen valkoinen otsakilpi sekä tummalaikkuisuutta tai viiruisuutta vatsassa. Syksyllä tunnistaminen on sitten vaikeampaa, kun nuorisoporukka saapuu vajaavaisine tuntomerkkeineen. Nokka ja pään muoto antavat hyviä vihjeitä lajista. Merihanhi erottuu taikametsähanhesta muun muassa suuren kolmiomaisen yksivärisen nokkansa ja vaaleanpunaisten jalkojensa vuoksi. Myös harvinainen kiljuhanhi on yksi mahdollisista sekaannuksen aiheuttajista näiden harmaahanhien joukossa. Se on kuitenkin sekoitettavissa vain tuohon tundrahanheen samankaltaisen otsakilpensä vuoksi. Taikametsähanhen kanta on melko lyhyen ajan kuluessa puoliintunut. Toivonkin tälle pantarouvalle ja lajitovereilleen pesimäonnea. Uskoisin myös, että lintujen tutkimus näine metodeineenkin antaa välineitä tämänkin lajin säilymiseen tähtäävään työhön.